Koovasen miinus oikaisen vasemmalta, vesiurat tosi kapeen ja urat oikealla. 140. Nyppy keskeltä täys. Ja lyhyt oikee 5. Huomio, haen vähän lyhyt helppo vasen minus sisältä, varo rytkii, pidä sisällä lopussa 8. Pidä keskellä, helppo vasen plus tarkasti rytkii, pidä ulkona 200. Vasen täys ylös, pidä keskellä. Ja nyppy keskeltä pomppii helppo plussana 160. Pitkä helppo oikee miinus, pikku sumppu. Ja oikee täys. Nyppy 3, lyhyt helppo oikee, varo reikä ulkona. Oikee. Ja pikku nyppy täys. Ja oikee täys 8. Varo helppo vasempus aukee alas pomppiin. 160. Pikku nyppy ja vasen täys minus aukee 250. Notko täys. Pikku nyppy vähän oikeelle täys. Jatkuu oikee täys sisältä 150. Vasen täys 300. Lyhyt helppo oikee plus sisältä 100. Huomio, jarrutus, nyppy 5. Pirun pitkä oikee nopee miinus risteys. 140. Silta alussa ja pitkä helppo vasen minus aukee, 120. Huomio, pitkä vasen eri aukee, vähän tiukka, älä oikase. Ja pitkä oikee täys 160 alas, huomio, pitkä oikee eri helppo. 3, sillalle eri nytky. 150 auto. Ja pitkä nyppy 3, silta ja K oikee plus sisältä aukee ylös. 120. Pitkä nyppy ja oikee täys 250. Pirun pitkä koovasen plus yli kapee kirraa. Silta lopussa, varo sisä ja ulko. 150 täys. Pitkä oikee täys minus kirraa helppo. 120. Vasen täys miinus 340. Nyppy 140, pitkä K oikee plussa. Ja pitkä helppo vasen 4, pitkä K oikee plus. Huomio, pitkä K vasen 250. Oikee täys 160. Nyppy oikealla täys 8. Pitkä vasen täys 200. Oikee täys 180. Haen vähän pitkä nyppy. Pitkä helppo vasen tarkasti yli aukee, varo kulko 350. Oikee täys 270. Vasen täys. Ja pitkä nyppy vähän oikeelle täys 100. Huomio, pitkä nyppy oikeelle 120, pitkä K vasen aukee. 300. Oikee täys yli 330. Pitkä oikee täys 180.
pitkä nyppy vasemmalle, heti pitkä vaseeri, plus tarkasti yli auki. 250. Oikee täys 150. Pitkä oikee täys sisältä 130. Vasen 8, pitkä kuin oikee auki. Heti pitkä vaseeri plus. Pitkä helppo oikee plus. Ja pitkä vasen täys. Tosi pitkä oikee täys. 120. Poikasi kävelee tien laidan. Pitkä nyppy vasen laita täys. 180. Helppo oikee plus. Jatkuu oikee täys miinus. Ja vasen täys. Ja nyppy täys 140. Pitkä helppo vasen aukee yli vähän tiukka. 350. Huomio, pitkä oikee eri aukee. 250. Vasen aukee heti. Pitkä oikee eri aukee. 250. Nyppy täys 140. Nyppy täys 160. Pitkä vasen täys miinus 380. Pitkä vasen täys miinus. Joo, 380. Vasen täys yli aukee 650. Pitkä nyppy keskeltä täys, 180. Nyppy vähän oikeelle täys, 200. Lyhyt helppo oikee plus, älä oikase aukee heti, huomio jarrutus 100. Nyppy oikealla että 4, pitkä kohvasi plus kapenee kirraa vähän alas sillalle. 3, pitkä oikee nopee miinus. 3. Lyhyt kuovase aukee heti ylös, reikä sisällä. Ja helppo vase aukee. 8. Pirun pitkä helppo vasen miinus aukee. Ja pitkä nyppy, huomio pitkä kuo oikee plus alas kirraa. Ja pitkä nyppy täys, 150. Pitkä nyppy täys, 480. Pitkä nyppy täys, 100. Huomio, pirun pitkä oikee täys minus tarkasti. Pidä sisällä. 360. Tuppa huomio, pirun pitkä nyppy kapeille sillalle, 4 alas, pomppu K plus. Ja oikee täys ylös. Ja pitkä helppo vasen plus 120. Pirun pitkä helppo vasen plus 150. Oikee täys 100. Pitkä helppo vasen 100. Pitkä helppo oikee plus yli aukee heti. Ja vasen täys. Ja pitkä oikee täys miinus 200. Oikee 120. Pirun pitkä kuo vasen plus älä oikase. Kirraa ihan vähän. Sata viisikymmentä.